juonia. Tämä poika tässä on Mikko Mallikas. Mikko on käymässä Isoheinin luona. Isommat serkut ovat myös siellä. Toinen on 7 ja toinen 9. He ovat koululaisia, heillä on kellot ja he osaavat lukea. Niin että Mikko on pieni. Sinä olet niin pieni, et sinä mitään ymmärrä. Serkut aina jakkaavat. Ja siihen Mikko on kyllästynyt. Odottakaas vaan. Tänään tämä asia hoidetaan pois päiväjärjestyksestä. Isoäidin luona on mukavaa. Hänellä ei ikinä ole kiire. Hän vain on iloinen ja kiltti aina. Ja hän pelaa korttia lasten kanssa. Ja aina isoäidillä on tarjota pikkuleipiä. Niitä pidetään purkissa kaapin päällä. Niitä saa syödä vaikka miten paljon tai melkein. Ja niin niitä syödäänkin. Vaikka sitten isoäiti kyllä lopuksi sanoo, että nyt riittää. Muuten ei jää mitään mekun kanssa. Pelataan korttia välillä. Ja heti serkut alkavat määräillä, että Mikko ei saa pelata meidän kanssa. Mikko on ihan liian pieni. Ei se ymmärrä mitään. Ja siitähän Mikko pahastuu. Isoäiti, Mikko otti lisää. No ei se tee mitään. Mutta sitten ei jää mehun kanssa yhtään. Serkut marisevat. Ja miksi Mikko saa ottaa, mutta ei mee? No mutta Mikko on niin pieni, hän ei ymmärrä. Juurihan te sanoitte itsekin niin äsken. Pelataan nyt. Eikä Mikko pääse mukaan. Hän jää yksin keittiöön. Synkkää ja yksinäistä, kun on pieni. Eikä saa olla missään mukaan. Oikein kuulee, miten niillä on kivaa olohuoneessa, kun ne pelaavat korttia. Ruutu, ne sanovat. Ja hertta. Mikko ajattelee. Oi kun minua käy sääliksi, kun minä olen niin pieni. Niin, minä olen niin pieni, että minä ymmärrä. Kaapin päälle on kamalan pitkä matka. Ja Mikko on niin pieni, mitään hän ei ymmärrä ja mihinkään hän ei yleisty. Isoäiti ja serkut eivät kuulleet. Eivät mitään. Siellä ne vaan pelaavat. Hertta, ne sanovat. Ja padoista puhuvat. Vielä yksi vaan. Kyllä käy sääliksi näin pientä tämmöistä, joka ei ymmärrä mitään. Vielä yksi. Mikosta tuntuu aivan siltä, että hän tarvitsee vielä yhden. Ja vielä yhden.
Mikko sääli itseään vielä monta monta kertaa. Hän syö vielä yhden ja yhden, kun muut pelaavat aina vaan. Ja lopulta serkut huutavat, että Mikko, nyt katsotaan valokuvia. Mikko, hei, tuu! Mikko! Ja kaikki ovat taas yhdessä. Se on kivaa. Isoäiti näyttää kuvia vanhoista valokuva-albumeista. Sellaisia kuvia, joissa hän on nuori tyttö. Entisiltä ajoilta. Kaikista on niin mukavaa ja kivaa ja ihanaa istua sillä lailla yhdessä. Mukavaa kestää siihen saakka, kunnes isoäiti sanoo, että nyt tarjotaan sitten mehua ja niitä pikkuleipiä. Serkut säntäävät keittiöön ja kiljuvat, että hei, me itse, hei, me ollaan kuule tarpeeksi isoja, me laitetaan se tarjotin itse, kato, se on ihan helppoa. Isoäiti ja Mikko jäävät odottelemaan, serkut availevat kaappeja, lasit kilisevät, tarjotinta katetaan ja sitten... Sitten tulee kumman hiljaista. No, mitäs nyt? Isoäiti ihmettelee. Pitäisikö sinne mennä kumminkin auttamaan? Silloin kuuluu kamala huuto. Ei oo Serkut. Ne ottivat pikkuleipäpurkin kaapin päältä. Ne avasivat sen. Ja, no niin, eihän siellä tietysti ole paljon jäljellä. Molemmat ovat ihan raivona. Osoittelevat Mikkoa ja haukkuvat. No tuo sen teki. Se otti kaiken sillä aikaa, kun pelattiin korttia. Söi itse kaikki. Se on väärin. Serkut ovat vähällä tulla päälle. Mutta nyt on Mikon tilaisuus tullut. Hän tekeytyy ihan pieneksi ja ressukaksi. Ei pieniä saa lyöjä. Mikko saa ottaa. Mikko on niin pieni. Ei Mikko ymmärrä. Serkut sano niin. Ja silloin serkut ymmärtävät, että Mikko taitaakin olla aika iso ja ymmärtää aika hyvin. He katsovat toisiinsa ja huokaavat sitten. Okei sitten. Kai Mikon pitää saada olla mukana. Antaa sen opetella pelaamaan korttia. Eiks niin, isoäiti? Kyllä vain. Isoäiti on samaa mieltä. Ja siitä päivästä Mikko saa olla mukana aina. Eivätkä serkut koskaan enää sano, että hän on pieni eikä ymmärrä. Pelikortitkin Mikko.